nimessä ja sovintovedessä, Jeesuksen nimessä ja sovintovedessä ovat synnit ja matkantia anteeksi. Jeesuksen nimessä ja sovintovedessä, aivan sielun rauhaa, vapauteen ja iloon asti. Kuolemassa, joka on meidän viimeinen vihollisemme, viimeisellä tuomiolla ei yksikään kestä, ellei hän täällä eläessään ole pannut turvaansa Jumalan sanaan. Varjelet minua ja kaikkia uskovaisia joka päivä elämämme loppuun saakka tässä ainoassa oikeassa uskossa. Tuleeko ihmisestä synnitön, kun hänestä tulee Jeesuksesta? Käykö niin, että mitenhän Jumalan armon lupaukset ovat voimassa minulle? Mutta näen niin mun sisarusten lapsia, mutta meillä on niin kotona A- ja B-sarja, että kun meitä on näin 9 ensimmäisestä avioliitosta ja sitten 7 toisesta. Ne on niin A- ja B-sarja. Minulla on Jumala antanut hyvin suuren perheen. Ensimmäistä avioliitosta on 9 lasta ja toisesta on 7. Mulla on yhteensä 16 lasta ja sitten 39 lastenlasta, joista nyt nuorin on vielä kastamattakin, että on sovittu, että heinäkuussa kastetaan. Olennaista meidän uskossamme on ilo siitä, että saa Kristuksen tähden uskoa syntinsä anteeksi. Toinen olennainen piirre on meidän uskossamme se, että me sen rakkauden ilmapiiriin tulemme ja olemme tulleet liitetyksi, joka rakkaus on hengen hedelmä. Tulkoon sinun valtakunnasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipä. Tärkeimpänä näen, että minulle merkitsee se, että minä uskon kautta saan elää Jumalan yhteydessä. Tunnen sydämessäni Jumalan rauhaa ja myöskin tätä uskomisen iloa ja rakkautta. Noin 300 metriä joudut ajan Niementietä ennen kuin tämä kääntyy vasemmalle. Niin sä varmasti löydät, ja postilaatikoskin lukee, että kangas, että aika hyvä todennäköisyys. Joo, no niin, Jumala. Mä en oo siellä hätää kärsimässä, kun mä en oo levitetty sun pellolla. Otapa sieltä se palaa sitten. Mihin pellolla? Takkisen pellon. Tuo. Mutta nyt on monessa asiassa hirveän paljon helpompaa kuin silloin, kun oli vaikka 5 lasta. Toisesta päästä helpottuu. Tuppa kattoo heille, mitä äiti on ostanut. Lapsista on jo paljon apua ja sitten toisaalta sitten oppinut buskaamaankin aika monesti. Te alun alkaen toisessanne ihastuitte. Sitä mä en käsitä. Niin, mä ainakin ihastuin Vuokossa siis tämmöiseen iloisuuteen ja eloisuuteen ja tämmöiseen, että Vuokko niin ymmärsi mua sillä, että ei tarvinnut kääntää rautalangasta aina mallia. Kyllä se siis siitä niin lähteekö? Yritys vaan. Mikä susta Tuomossa on? Tuomon parhaita puolia. No Tuomo on hirveän sellainen vakaa ja luotettava. Siis Vielä tuupa laulaa. Miskä soutaa joilla? kuitenkin aika monipuolinen ihminen.
No niin, laulakaapa yhdessä. Jerkku soittaa. No niin. Tuovikin voi laulaa. Tuppa syy. No niin, eka lauletaan kerran ja sitten laulatte toisen kertaan, niin sitten os. Joo. Miksi teillä on niin monta lasta? Taivaan isä on antanut mennä. Niin. Näkee sitä ainakin sillä, että että meillä ei ole niitä lapsia, vaan ne on niin annettu. Mä otan Tiituksenkin. Niin, että me ei tosiasiassa niin mitenkään suunnitella tätä perheen kokoa. Että tavallaan, että ne on niinku tullut ihan itsestä, että ei ole käytetty mitään ehkäisyä. Uskovaisten häissä hirveän usein sanotaan just näin, että avioliitto ei olekaan 2 kauppa, vaan se on niin 3 kauppa. Että 1+1 ei ole 2, vaan se on 3. Että tavallaan Jumala on niin mukana koko ajan siunaamassa sitä avioliittoa. Kuinka on mahdollista, että uskovaisia ihmisiä on tässä maailmassa niin pieni määrä? Raamattu kyllä puhuu pienestä joukosta. Jeesus sanoi, että älä pelkää pieni joukko, sillä minun isälläni on hyvä tahto antaa teille valtakunta. Uskovaiset ovat täällä, muistelen Lutherin sanoneen, aika harvinaisia lintuja. Meidän Jumala on se ainoa oikein Jumala ja sillä me uskotaan. Mä en oikeastaan edes koskaan mieti, että koska ei ole muita jumalia olemassa. Niin. Että ei ne ole niinku, ne ei ole oikeita jumalia, mihin kaikki muut ihmiset maapallolla uskoo. Varmasti meille jokaiselle on ollut henkilökohtaisestikin kipeä kokemus se, minkä apostoli Paavali toteaa, usko ei ole joka miehen. Voidaan apostolin ajatusta jatkaa, eikä joka naisenkaan. No isu. Heili. Nokkos tippu tänne. Heimil. Sä voit sitten kerätä siihen lisää. Sitten kun kerätään tosi paljon vielä joukko. Joo, vaikka se täytyy. Elämän syntyminen ei ole meidän mestaroitavana oleva asia. Me otamme vastaan lapset Jumalan lahjana sen mukaan kuin taivaallinen Isä meille niitä suo. Paksu vartisia, että saapa nähdä neuvottaa. Peistätkö suoraan sydäntä? Kouran alueen päiväkerholaisten 1. ja 2. ryhmä esittävät runon äidille ja laulun Orvokkini tummassa. On puhuttu myös, kuinka ihmiset tulisi olla tasa-arvoisia. Mutta äitienpäivän juhlassa ajattelen kuitenkin, että mies on mies ja nainen on nainen. Äänäni täyden kultahyvää, äiti rakas annoit mulle. Ei mies voi synnyttää, ei mies voi tulla äidiksi. Kyllä sen on Jumala niin säätänyt, että se on naisen tehtävä ja se on naisen osa. Siitä on meille Raamatussa kirjoituksia, kuinka naisen ja äidin
tulee kivulla synnyttää lapsi tähän maailmaan. Te äidit olette 9 kuukautta kantaneet sitä lasta oman sydämenne alla. Olette kokeneet sen kivun ja tuskan, mikä liittyy siihen, kun lapsi tulee tähän maailmaan. Tässä on kaikki mun 10 lasta. Niin pyhä, armas verraton, mi tarjoilemmen turvaisan, ja kätkee onnen kalleimman. Pois moni kallis mennyt on, sä kauan tunsit kai pian, mut karvas aika minkä vei, sydäntä äidin konsaan ei. Tervetuloa ja nyt syömään. Menikin vähän kauemmin. No niin, ei se niin. Tiedä, missä sun paikka oli? Tässä. Vautsi, mitä te olette tehneet? Oliko mukava juhla? Oli, aivan hirveä ihana juhla. Kaikki katsovat sinua, Herra, sillä sinä annat meille ruokamme ajallaan. Sinä kädesi avaat meille ja lahjasi täyttää meidän kaikkien elämää. Siunaa hyvää Jumalan ruokaa. Se on vähän likainen paita. Vaihdetaanko? Ei Jos ne olisi laittanut kunnolla sillä rullalle, niin olisi mahtunut paljon enemmän. Niin, mutta kun noi oli kaikki mitä siellä oli, niin sitten... Eikö se ole hälliä, ottakaa tämän tummempaa sortseitsi, koska jos te istutte mullalla, niin... Ei sulla ole konseptia tässä. On. Onko ostanut? Niin, ei vaan siinä on sulla. Siinä viho. Venla voi opetella tekemään Eeva, mistä sä joudut Semmoinen haukotus. Sitten niillä menee vielä. No, mä oon luokanopettaja. Opetan ekaluokkaa tällä hetkellä. Ja se on oikeastaan hyvin paljon samanlaista työtä kuin täällä kotona silloin, jos mä oon. Että mä oon tosiaan 33 ihmisille aika tärkeä ihminen. Jos laskee ne 22 oppilasta ja ne on ekaluokkalaisia, niin kyllä mä tiedän ihan varmasti, että mä oon 3 tärkeimmän ihmisen joukossa niiden elämässä nyt. Se on niin kuin ihan aistii. Ja sitten kotona kyllä mä oon kans näille mun lapsille ja miehelle kuitenkin semmoinen tärkeä henkilö, että jotenkin aina tuntuu, että mistä mä saan voimavaroja. Mun on pakko ja mulle monesti riittää, kun mä saan purettua sen oman semmoisen raivoni tai kuitenkin, että mä saan jotenkin ne akut ladattua. Että
Ja sillä saattaa olla tosiaan, että aamulla on päiväavauksia, sitten päivän mittaan kaikkia päiväsairaaloita ja jotakin kerhoja ja vierailuja sairaaloissa tai vanhainkodeilla. Ja sitten illalla on aina kuoroja tai jotain hartaustilaisuuksia. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Uskominen on mun elämän tärkein asia. Että mä peilaan tavallaan kaikissa semmoisissa suurissa arkielämän ratkaisuissa, niin mä ainakin semmoisissa asioissa, että onko joku oikein vai väärin, miten on. Niin mä aina mietin, että miten mä uskovaisena sen asian näen, että voinko mä hyvällä omalla tunnolla tehdä näin. Vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Miksi ei saa meikata? No, se on kans ihan tämmönen, että Jumala on luonut ihmisen sellaiseksi kuin se on. Että se on antanut meille jokaiselle. Me ollaan jokainen niin kuin Jumalan kuvana kauniita semmoisina kuin on. Että eihän meidän tarvitse kelvata mulle kuin Jumalalle. Täällä Jumalan lapsena kilvoitellessamme me haluamme panna pois synnin. Ja haluamme taistella syntiä vastaan. Me emme lähde luettelemaan, tekemään listaa ja luetteloa, että mikä on se syntiluettelo. Mutta se, mikä sotii Jumalan sanaa vastaan ja hyvää omatuntoa vastaan, niin niissä me ahkeroimme Jumalan sanasta ottaa neuvon ja panna pois sen, minkä Jumalan sana synniksi näyttää. Kyllä mulla on ollut elämässä semmoisia niin kuin uskon taisteluita, että on tuntunut, että voi joku, että olisi kiva mennä tonne, mutta ei varmaan oikein voi mennä. Ihan jotain yleisiä rientoja tai semmoisia. Mä oon kuitenkin sellainen jossain mielessä utelias ja seikkailuhalunen ja semmoinen ihminen, että olisi kiva vaikka käydä jossain teatterissa tai jotain. Joskus ollut sellainen tunne, että nyt on jotain mielenkiintoista. Mutta ne on niinku semmoisia hirveän ohimeneviä, että ei mulla ole koskaan niinku tosissaan sitten edes tullut mieleen, että mitenköhän mä pääsisin tai... Ei, ota pois ne sieltä, ne syö ne. Minkälainen paikka taivas on? Siellä on just semmoista, minkälaista minun ihannepaikka olisi, mutta mä luulen, että taivas on jokaiselle ihmiselle just semmoinen paikka, minkälaisia se itse siitä haluaa. Siellä on vaan en mä oikein osaa kertoa sitä. Se on ihan mukava ja sillä ei ole mitään huonoa. Ne, jotka ei usko Jumalaan, niin ne on semmoisia, että ne ei pääse taivaaseen. Ja ainakin siinä yhdessä Raamatun kohdassa, missä Lasarus oli, niin siinä ainakin ne joutui tämmöiseen näin. Mikä liekki. Siellä oli kuitenkin liekkiä siellä paikassa. Mä en muista sen tapahtuman kuvista vaan. Niin, epäuskoiset, niin ne joutuu tuonne nuin. Tai aina meillä on pienää, että ne joutuu tulimereen, että ne ei pääse taivaaseen. Että sitten niillä on taas hirveän paha olo. No sillä on mulle kerrottu, että ne joutuu tulimereen. Joutuu kadotukseen, ettei niillä tai muu. Mitä tapahtuu ihmisille, jotka ei ole uskomassa? Ne joutuu tulimereen.
Tulijärvi ainakin minulle sanoi. Mitä tapahtuu ihmisille, jotka on uskomassa? No ne pääsee taivaaseen. Me siis lähdemme siitä, että meidän ympäristössämme on sellaisia tekijöitä näissä kysymyksissä, joita hyvin usein nousee esille tanssissa, myöskin televisiossa, jotka herättävät meissä niitä vaikuttimia aivan kuin herälleen, joita vastaan me uskovaisella sydämellä haluamme itsestämme kuolettaa. Me emme esimerkiksi tansseista pidättäydy sen vuoksi, että sinne ei saa mennä. Saamme me mennä, jos me haluamme mennä, niin mehän menemme tansseihin, mutta me emme halua mennä. Sen vuoksi, että me ahkeroimme säilyttää uskon lahjaa hyvässä ja loukkaamattomassa omassa tunnossa. Se tanssin muoto, mistä nyt varmasti on tässä kysymys, niin sehän ei ole millään tavalla kenenkään uskon elämää rakentavaa eikä tukevaa. Päinvastoin. Kun tällainen lihallisuus saa ihmistä hallita ja herätellä hänen viettielämäänsä, niin me tiedämme nämä murheelliset seuraukset, joita on koettu ja on näköisellä. Onko ei ole vielä valmista. Mulla on seuraa. Ei pitäisikään laittaa lisää puita, kun tämä näyttää, että ne Se on niin meillä, että mitä epäuskoiset ei välttämättä ymmärrä, että me ei voida mennä niiden mukaan, mutta niistä voi tulla joku tai jotkut niin meidän mukaan. Että meidän usko ei salli sitä, että me lähdetään niiden mukaan jonnekin minne niin ne haluaa. Niin sillä, että... Siis sellaisiin paikkoihin. Eli tarkoittaa jotakin, että uskovaiset ei haluta käydä konserteissa eikä diskoissa tai muissa tämmöisiä. Eli verrataan tähän niin elokuvissa tai verrataan tähän Raamatun lauseeseen, että älä istu siellä, missä pilkkaajat istuvat. Elikkä... Joskus, tietenkin joskus aina synti houkuttelee menemään sinne, mutta ei me kuitenkaan pohjimmiltaan haluta käydä niissä. Jos elokuvista puhutaan, niin totta kai ainakin minulla niin uskovaisena niin on monta kertaa tehnyt mieli, että tekisi mieli kyllä käydä katsomassa, että mitä ne siellä oikein, mikä siinä oikein viehättää ja minkälaista se on ja muuta. Mutta kuitenkin muut uskovaiset on neuvonut, että se ei ole hyväksi ja on koulussa kuitenkin nähnyt jonkun verran videoita. Ja... elokuvia. Koulussa on monesti, kun on katsottu elokuvia, niin se on itsekin kokenut, että se ei ole omalletunnolle hyväksi, että me katsotaan niitä elokuvia ja me käydään sellaisissa paikoissa. Ja sitten mulla ainakin, koska mulla on niin hyviä kaikki mun uskovaiset kaverit, niin ei mulla kyllä koskaan tule mieleen, että mä lauantai-iltana lähtisin jonnekin muualle kuin seuroihin tai sunnuntai-iltana. Että se on jännä, että joskus koulussa, niin vaikka olisi mikä opetusohjelma, jos sitä vaikka katsotaan 2 tuntia, niin kyllä sen jälkeen niin on semmoinen niin on silmät sirrissä ja päätä särkeä, että ei kyllä yhtään tee mieli istua siellä, jos ei ole ihan pakko.
kerran meillä oli luokassa keskustelu ja sitten tuli ilmi, oli keskustelu näistä etiikan kysymyksistä. Me uskovaiset oltiin siinä keskustelussa mukana sitten. Ja tuli ilmi sitten, että me uskovaiset ei haluta mennä naimisiin epäuskoisen ihmisen kanssa. Niin nämä luokkatoverit, niin ne oli aivan kauhistuneita, että siis ettekö te hyväksy meitä ollenkaan. Että Mutta eihän se ole halusta kiinni, mutta Raamatussakin sanotaan, että ja se on synti, että jos menee epäuskoisen kanssa. Se on jotenkin, ainakin tässä vaiheessa mulla tuntuu ihan täysin luonnolliselta, että se aviopuoliso, jonka kanssa mä ehkä joskus menen naimisiin, niin että se on uskovainen. Seurustelusta vielä, niin sillä ei pyritä, että seurustelu ei kestäisi kauan. Että siksi ehkä me ei ruvetakaan niin nuorena kuin muut seurustelemaan sillä, että yleensä pyritään, että joku 2 vuotta tai sillä on visi semmoinen seurusteluaika sen takia, että ei se mene liian pitkälle sitten. Että ei sitä voi kukaan sanoa tarkkaan sellaista aikaa. Mutta silti niin se vaihtelee hirveästi, mutta se on kuitenkin, me ajatellaan, että se on parempi, että ei seurustele kauhean pitkään, koska siinä taas tulee hirveän paljon semmoisia vaikeita tilanteita, että jos kauan seurustelee, että siinä just tulee sitten niin läheiseksi, että tämmöiset just esiaviolliset sukupuolisuhteet, että just tämmöiset muut tämmöiset, se on paljon vaarallisempaa, jotka me käsitetään avioliittoon kuuluviksi asioiksi, niin ne on sitten helposti saattaa se raja siinä hämärtyä, eikä sitten osaakaan tehdä eroa siihen. Niin. Ja siinä on sitten, annetaan synnille varaa. Niin, se on semmoista puhdasta ja viatonta ja semmoista, se on semmoinen iloinen asia. Mä haluaisin tässä kertoa, että nyt vasta seuroissa niin yksi puhuja niin just tästä seurusteluasiasta tosi mahtavasti osasi kertoa, kun sanoi, että kun te nuoret seurustelette, niin ei kannata lähteä siihen, että mennä kovin pitkälle. Että se on hyvä, että kyllä sitä käestä voi pitää kiinni, mutta että just suutelustakin sitten sanoo sen, että no, kyllä se on parempi ehkä, että ei suutele seurustelun aikana. Että sitten kun menee naimisiin, niin sittenhän sitä voi suojella vaikka huulet puhki. Että kuitenkin jos ajattelee normaalia avioliittoa, niin että jos ajattelee, että siirtää ne kaikki suutelut, mitä olisi tehnyt se seurustelun aikana, niin se avioliiton ajalle. Ja silloin vaikka sitten, no tämä on tämmöinen nyt ihan esimerkki, mutta kuitenkin niin periaatteessa, että nehän voi ihan yhtä hyvin säästää sinne ne suutelut. Niin, Valmiina lähtee 3, 4, 1, vielä alusta. Ei, me nopeampaa nyt, että selvä tempo. Siis Jonttu lähtee, Jeremy mies väitti, että se menee vasta 9. Edulla on 8. No niin, mä menen herra. Eeva-Maija, sun pitää herätä. Onko hei Topias, eikökö toi Nikolaus? Nikolaus! Hei, hyvä. Se on tosi ihana ilman nyt Nikolaus, no. Olen mä saanut elämässä hirveän paljon enemmän kuin mitä mä oon kuvitellut. Et vaikka mä oon vielä kohtalaisen nuori, niin kyllä mun elämä on jo ihan hirveän monenlaista mahtunut.
Lelu odottaa. Nouse ylös. Oliko sinulla tänään soittiksi? En jaksa. Musta itsestä tuntuu, että sit oma aikaa jää niinku hirveän vähän ja että mä en ehdi oikeastaan paljon mitään. Et kyllä mä jonkun verran ehdin harrastaa omia harrastuksia. Kyllä ne lapset on niinku ehdottomasti kuitenkin sellainen rikkaus, että yhtään en kyllä antaisi pois. No kyllä mä hirveästi haaveilen, että mä pääsisin matkustelemaan. On ihan hirveästi paikkoja, missä mä haluaisin käydä. Toinen on just se, että voisi tosiaan niin ihan vaan maalata ja piirtää ja vaikka just laittaa kotia ja kunnostaa, ettei tarvitsisi aina keskeyttää, että nyt pitää ruveta laittaa ruokaa, nyt pitää tehdä sitä ja sitä ja sitä. Silloin yhtäkkiä huomaa, että ei saa niinku mitään konkreettista aikaa, että se vaan turhauttaa, että miksi mä edes halusinkaan, kun kuitenkin tämä päivä meni näin rutiineissa. Kyllä mä koen, että tämmöinen meidän keskinäinen elämä on niinku onnellista, vaikkakin se ei se ole mitään semmoista ruusuilla kävelemistä tavallaan. Tai ainakin siellä on ne piikit mukana siellä ruusuissa, minkä päällä kävelee. Että saattaa olla hirveän raskasta ja niin kuin vaikea, niin kuin jollakin lailla raskasta ja vaikea pyörittää tätä elämää. Niin jollakin lailla niin kuin syvältä tietää sen, että tämä on niin kuin jollakin lailla elämän semmoista parasta aikaa. Tuossa. Tuossa tyttö. Katsopa. Tuollakin. Tuolla nukkuu. Tyttö. Joo, tyttö. Kadotus ja helvetti merkitsevät ihmisen päättymätöntä eroa Jumalasta. Siinä on se kauhistavuus, mikä liittyy näihin käsitteisiin, näihin raamatullisiin ajatuksiin. Joskus ei käsitä niinku semmoista, että miten vaikka joku neekeri musta, joka on jossain asussa, eikä koskaan saanut kuulla mistään Jeesuksesta, ei mistään ole koskaan saanut kuulla. Ja sitten sillä ei ole sitä arvoa, että sillä olisi mahdollisuutta sitten päästä taivaaseen sillä, että ei sitä oikeastaan käsitä, mutta siis se on aivan mahdotonta, kun ajattelee, että miten just minä olen päässyt niin tällaisen perheeseen. Usko, niin ei se ole mikään muu kuin se on uskoasiat. Se on sillä lailla, että viimeisenä päivänä, niin, kun Jeesus toisen kerran tulee, niin sitten kaikki kootaan yhteen ja siitä sitten ne Jumalan valitut niin pääsee taivaaseen ja loput sitten joutuu kadotukseen. Meille opetetaan, että kun taivaskin on ikuinen, niin sekin on ikuinen. Siellä on ikuista hammasten kiristystä ja tuskaa sillä, että en mä tiedä sillä, että ei mä ehkä voida pelotella sillä, että et sä nyt voi kieltää uskoa, että kun sä et sinne pääse. Vaan se on niin, kuitenkin niin paljon ihanempi olla uskovainen. Rakas Jeesus, siunaa meidän pyhäkoulumme tälläkin kerralla. Aamen.
Paimen on semmonen ihminen, joka pitää huolta lampaista. Lampaat saattaa joskus mennä, katsokaapas nytkin ne tuolla pihalla juoksee. Siellä ne juokseekö, nyt ne on rauhassa. Mutta joskus niille saattaa käydä semmoistakin, että ne voi mennä vaaralliseenkin paikkaan. Tuu istumaan nyt, että et loukkaa nyt. Istu siinä varovasti. Jeesus tietää joka ainoan uskovaisen ihmisen ja niitä Jeesus sanoi lampaikseen. Ja niistä Jeesus pitää hyvän huolen. Ja hän sanoi, että minun lampaani myöskin tuntevat minut. Sillä tavalla pysytään uskovaisena, kun uskotaan omat synnit anteeksi. Tekin saatte nyt tässäkin pyhäkoulussa uskoa omat synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja kun sillä tavalla uskotaan, niin pysytään uskovaisina. Varjeluttaan Jumalan lampaina, pikkulampaina. Tuuko sinne? Tuu vain tänne. Jeesus otti lapsia syliin. Aivan yksinkertaisesti otti syliin ja siunasi niitä lapsia. Niin se Jeesus siunaa meitäkin. Sinäkin saat uskoa synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä. Jeesuksen nimessä. Langastan mä Jeesuksen, lakkaamatta iloitsen. Nyt on mulla paimen paras, johdattaja ja rakas. Hän mua kutsuu äänellään, seuraamaan jälkiään. Panemme kädet ristiin ja hiljennymme loppurukoukseen. Rakas taivaan Isä, varjele meitä lapsina lasten valtakunnassa. Suojele meitä ja auta meitä pysymään uskovaisina. Aamen. Uskon kuuliaisuus merkitsee kuuliaisuutta Jumalalle, Jeesukselle, Kristukselle ja Jumalan pyhälle sanalle. Jumalan lapsi ei tahdo olla tottelematon. Jos hän joutuu tällaisien, silloin Uuden testamentin opetuksen mukaan matkaystävät ovat veljesvastuussa, rakkauden vastuussa matkaystävästä. Koen itse suurta kiitollisuutta siitä, jos itse vikaan joutuneena saan kokea sen, että matkaystävä hoitaa ja tukee minua Jumalan lapseudessa. Panaisit herrenlaasi paprikalle, siitä saa kuule tosi. Se peli vähän kauemmas, niin Jumala merkitsee mulle kauhean hyvää ja turvallista. Mä tiedän, että vaikka asiat ei mene mun tahdon mukaan,
niin Jumala voi tietää paremmin kuin mitä me ihmiset. Ja kyllä mä rukoilen. Jos mun oma viisaus ei riitä, niin silloin aina tulee tavallaan se, missä järki loppuu, niin siinä tulee uskotilanne. Kyllä naiset kaipaa sellaista, että ne on joskus keskenään ja muuta. Että sit jos ei ole hirveän innostunut mistään tupperware- tai maustekutsuista, niin me pidetään jotain runoiltoja tai vuokonpäiviä tai jotakin semmoisia. Seija, meppä nyt jotain niinku ruokaa. Muutenkin ruokaa. Minulla on 12 lasta. Mulla on 10 lasta. Minulla on 12 lasta. Meillä on 8 lasta. Meillä on 6 lasta. Minulla on 10 lasta. Minulla on 100 lasta ja elämä puuhakasta. No ihan. Sitten on mamma. Ei vaan siis sillä lailla, että kun siihen rakkauteen kuuluu sellainen tietty huoli ja levottomuus ja kuitenkin se tietty tajunta siitä, että ei kuitenkaan voi mitään niin konkreettista tehdä. Että se, että me voidaan niin sen lapselle antaa ne eväät on jo niin tavallaan annettu ja me voidaan rukoilla ja tukea ja tehdä semmoista kaikkea. Onko se haapa? On. Joo. Se on sellainen haapa. Pitää nyt ottaa mun Tämä on Aale Tynnin. Se on itse puutarhurin tytär, niin tämä on siksi puutarha. Puutarhan pienen ja syrjäisen sain haltuuni maailmasta ja latvojen alla tuulisten nyt juoksee monta lasta. Minun tyttärilläni poskessa on kuoppa vallaton ja pienet kirkkaat kasvot minun pojillani on. Sen ilon, jota aina minä enin rakastin, sen on taivas heille antanut käsin yltäkylläisin. Vaan turvattomana kaareutuu nyt katto lapsuusmajan. Oi haapa, sydämeni puu, sinä kuuntelet tuulta ajan. Sano, näenkö poikani iloisen minä saavan voimansa täyden? Ja kasvaako tyttöni hentoinen päin neidon vuosia käyden? Ihan ne mun lapsuuden ensimmäiset vuodet, niin mä oon asunut Helsingissä. Isä ja äiti molemmat opiskeli ja meillä oli pienet lapset ja asuttiin jossain domuksella. Ja mä muistan vain jotakin semmoista, että meillä kävi hirveän paljon vieraita ja uskovaisia kävi. Ja sitten me muutettiin Vääksyyn. Meille syntyi yhteensä 9 lasta, joista mä oon toisiksi vanhin. Sillä paikkakunnalla ei ollut niin kuin muita uskovaisia perheitä ihan silloin, kun me muutettiin sinne. Meille tuli paljon meidän kavereita kylään ja meidän isä piti aika usein sitten semmoisia iltahartauksia just niiden epäuskosten kavereiden kuuleen. Ja ilolla omistaa, ole hyvässä turvassa, synnit ovat anteeksi. Ja silloin kun mä olin ihan pieni lapsi, niin meillä oli tosiaan koko perhe uskomassa, mutta joskus silloin, kun mä olin noin 10-vuotias, niin mun äiti luopui uskosta. Ja meillä oli kotona hirveästi ristiriitoja tämän asian takia. Mitä siinä tapahtui? Joo, se muutti välillä pois kotoa ja tuli välillä takaisin ja tämmöistä näin. Niin silloin oli siellä vastaanotollakin televisio, missä se piti hammaslääkärin vastaanottaa, niin kyllä äiti niin antoi luvan, tai oikeastaan se kehottikin joskus, että mene teatteriin tai oli sitten semmoisten ja semmoisten tyyppien kanssa täällä, että se ei tavallaan niin arvostanut niitä mun uskovaisia ystäviä. Ja sillä lailla saattoi ihan yllyttääkin, että jos isä oli jossain, niin että lähdetäänkö sinne tai jotakin, tai menen niiden kanssa. Tai. Lähit sä? Kyllä mä joskus lähdin.
kun meille annetaan lapsi, me sen kastamme. Me annamme kastetilaisuudessa lupauksen kasvattaa sen Jumalalle, Jumalan sanan mukaan. Ja nyt sain sen kokea sitten, että minun omia lapsia ollaan viemässä tästä uskosta pois hyvin voimakkaasti. Sieluvihollinen on hajottamassa minun kotiini ja perheeni. Synti saa tämmöisen vallan ja jään lopulta sitten henkisesti ja hengellisesti yksin näiden 9 lapsen kanssa. Ja sitten myöskin jään yksin huoltajaksi, niin kyllähän nämä on sellaisia koetteluksia. Minä näin jälkeenpäin voin kyllä sanoa sen, että ellei Jumala ja Jumalan lapset ja Jumalan seurakunta olisi minua auttanut, tukenut ja rohkaissut ja rukoillut minua ja lasteni puolesta, niin en minä varmaan heikkona, hauraana ihmisenä olisi tätä kestänyt. Tai mitä te äitille tapahtui? Mun äiti tosiaan kielsi uskonsa sillä lailla. Ehkä sillä oli myös tämmöinen sosiaalistumisongelma, että kun kaikki paikkakunnalle ei ollut muita uskovaisia äitejä. Ja silloin oli kuitenkin hirveästi kavereita, jotka ei ollut uskovaisia ja se lähti niiden mukana aina. Mun äiti teki itsemurhaa. Mä olin 14-vuotias suunnilleen, kun meidän äiti kuoli. Ja sen jälkeen mulle tuli tämmöinen hirveän voimakas uskonnollinen herääminen. Että mä halusin että silloin mulle tuli sellainen tunne, että jos mä kuolisin nyt, että pääsenkö mä taivaaseen. Ja että tuli semmoinen synnin hätä ja kuitenkin tuntui jotenkin ihan ylitse pääsemättömiltä ne jotkut asiat. Jos sä ajattelet nyt sitä sun äitis kohtaloa, niin miten sä sitä oot miettinyt siis elämän tienä? No se on ihan hirveän vaikea asia, että en mä sitä sillä lailla ole pystynyt ratkaisemaan. Se kuuluu just semmoisiin asioihin, että mä osaa kyllä tuohon vastata. Mikä lauletaan? Levolle laskis. Levolle lasken luojani, armias ole suojani. Jos sieltainen nousisi, taivaaseen otat tykösi. Amen, amen, amen. Joo. Sä herät aamulla kohta. Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki sytytään. Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki sytytään. Jeesuksen nimessä ja veressä rakkaat, Jeesuksen nimessä ja veressä rakkaat veljet ja sisaret, synnit ovat anteeksi. Tämä on minun kuka on teidän edestäni. Päästä minun muistossani. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ruumis ja veri, kätkeköön teidän ruumiinne ja sielunne iankaikkiseen elämään.
Joo, mä olin eilen viimeistä päivää töissä, että mulla on äitiysloma alkanut. Ihan kivaa. Toisaalta haikeeta jäädä koulusta pois, mutta toisaalta hirveän kiva jäädä kotiinkin. Että ehtii tässä kaikkea puuhailla ennen kuin vauva syntyy. Se oli hyvä.